Mäkelän kadulta on kaadettu yksinäinen omppupuu. Lähellä roudan syömä monttu asfaltissa laajentuu. Narsissit työntyvät rinteestä aurinkoon. Pulska varis klenkkaa tieltä pusikkoon. Hiekkaisen lumen alta koiran paska paljastuu. Liikenne pauhaa, katupöly laskeutuu. Pasilan aseman edessä huoleton hip-hop-huppari imee röökiä ja tölkkikaljaa, kohottaa työnorjille maljaa. Vapaus nauttia keväästä, puista ja kukista kaikkoaa. Nerot uhraavat liikenteelle kauniin Leninin puiston. Maailmalla soditaan, autoihin hingutaan halpaa bensaa. Rauhaa ja kaunista pitää varjella, puistoja ei saa turmella. Byrokratian puujumalassa ei kasva pajunki.